Mä en näe ketään ikävää vielä. En mä kyllä näe myöskään ruokaa. Kuoli tähän johonkin, tuossa sen pitänyt puottaa ne luut sun muut systeemit. Ei se kyllä puottanut. Oh well. Tuolla. Loistava. Mä en tykkään sitä miksistäkään. Mulla on kieltämättä tunne, että tää menee. Päättyy vielä minun kuolemaan hyvin pian. Se jäi hyvin vähästä kyllä nyt kiinni. Mutta tehdään, no ei tuohon kyllä pitää tota laittaa. No ei pois siitä. Pitää nää lytty. Laitetaan tuohon rinnalle. No niin. Sitten eikä auta muuta kuin odottaa, että yksi saataisiin tästä kasvamaan. Saataisiin leipää. Saataisiin opetta käsin. Mä en sano noista vielä mitään tehty. Kasvaa. Kauan viljellä menee kasvaa. Ihan näin. Nippelitietona. Haluan tietää. Joku kertoo. Oh wait. Te näette tän sen verran kovalla viiveellä, ettei sit oo mulle enää mitään apua, vaikka te sen kerrotte. Älkää kertoko. Joo. OBS ottaa tänään jostain aika kovalla ton mun mikrofoni. No, ainakin se kuuluu nyt sitten peliäänien ylitse. Joita se ei muuten kuule tällä hetkellä ollakaan. Ei, kyllä se kuulee ton kävelyä kaiken, joten ihan hyvä. Miekka. Tää on punaista hiekkaa, eikä ookki. Oo, ainakin äänestä päätellä. Ai... Joo, okei, täällä ei oo mitään eläimiä. Tässä on ihana. Sit siellä on joku, ei, mulla on 589 FPS. No niin. Minun. Nopeutetaan tätäkin prosessia vähän. Luultavasti sitten kuolemalla matkalla tuonne, mutta... Se riitti. Pelkäsin, että se ei riitä tuo leipä enää. Koska nyt mä tarvin sitten kaksi lisää. Ei, älä nyt, ei se riitä. Ei enää regenera. Come on! Me ottaa taas ikuisuuden, että mä saan ruokaa kasvatettua. Kasvaa.
Sinua odotetaan. Kuinka kovalla mulla on äänet? Liian kovalla. Mä varmaan kuolen tohon kaktukseen kohta. Joo, on jännät. Mä mihin luota kaktuksiin? Olisiko näet lisää niitä valkoisia luuntavaisia juttuja? Tää vesabiomi on ihan jännä biomi, mutta en mä kyllä tänne jää. En ehkä kuitenkaan. Kuitenkin olen liian seikkailullinen siihen, että voisin asua mesalla. En luota kaktuksia. Sukarkenttalteen. Mitä? Tää kapslakin päälle, ei mun sitä pitää tehdä. Se ei kuulostanut kivalta. Ilmeisesti mun mikki lähettää koko ajan jotain ääntä. Aika häiritsevää sinänsä. Täis ostaa kyllä kunnon studiomikrofonikin. Olisi niin paljon kaikkea, mitä pitäisi hankkia, mutta niin vähän rahaa. Ai se, että on vielä kasvanut. Kiva. Sehän on ikävää. Täällä on jossain se, että... Niin täällä kyllä on sitä. No well. Nyt kovin pitkiä matkoja kannattais kävellä kyllä. Little bit a misclick. Kasva. Tää ei yhtään kivaa, kun mä kuolen. Hetkonen. Taanko mä tehtyä noista sokerisydämestä, mitä mulla on niin ruokaa? Näistä saa sokeri, sit kananmuna ja vilja. No sit ei ihan tullut kakkua kyllä. Saattaa tarvita kakkuun vähän muuta. Muitakin aineksia. En tarvitsisi En jaksa odottaa. Enkä kirjoittaa teitä katsojia sille, että minä odottaisin tossa vaan. Kyllä ne kohta kasvaa. Olisi oltu varmaan tunninkin päästä vielä sellainen odottamasta. Vielä 2 minuuttia. Ihan kohta se on siinä. Ihan kohta. Mut ei se luultavasti ole ihan kohta, joten lähdetään etsimään kyllä. Iso ruoka. Tai sitten tuolla Blindsilla on aika varmasti myös sikoja tai lehmiä, joista mä saan ruokaa.
jolloin mä olisin voinut säästää vaikka kuin paljon aikaa tähän mennessä jo. Ja yö tulee. Voiko kivaa, hei! Mä tuulasin just 10 minuuttia ihan turhaa. Että on tosissaan. No siellä on hevosia. En tiedä, mulla on satulaa. Eikä niistä saa ruokaa. Ei tästä tule yhtään mitään. Come on. Ei ole tullut edes siis muutama lehmä on ollut hyödyllisiin nyt tullut vastaan. Mutta pakko jo kyllä juosta, kohta lähtee nimittäin henki. Lopetta. Kaatoi sydänkohtaisesti antaminen. Ai, lisää te... Lampaita. Mä voin ehkä nukkua tän yön yli. Mä en ehkä kuole! Kolme villaa. Crafting doble. Voi vittu, mä puhutin yhden villaa. Kerkesin kanssa ainakin ennen kuin mikään mölli löys lähellä. Mä oon elossa. Sitten ruokaa mettästä. Blup, blup, blup. Loppuu se alle 60 meneminen. Sen huomaa aina. Kun sä teet sen. Kuten nyt. Sujo! Elämäni on pelastettu. Sinä liha... Lihaa tuottava otus. Olet pelastanut minut. All hail pekoni. Nyt vaan kerätään näitä ja sitten vähän paistetaan. No muuten tässä on vähän koivupuuta. Harmi, kyllä mä en käytä sitä ikinä mihinkään. Harmi. Minulla on tahra tässä näytössä. Ehkä tärkein informaatio, mitä mä voin teille antaa oikeesti. Minulla on tahra tässä näytössä. Siinä tosi on, ja mä katson koko ajan, että siinä on jonkun name tag. Olisiko se semmonen vähän samannäköinen kuin mitä name tag näyttää maan alla? Eli niinku pelaajan nimi tai jotain, jos mä rupean miettimään, että miten se on mahdollista, kun tää on single player. Älä mene karkuun, kana! Joo! Kivaa, hei! Hieno chunk error siellä kyllä. Tiedän ainakin mihin suuntaan mä en lähde kävelemään. Onneksi tuo ei kuulu. Torpas nyt on joku kuorsa ja aika kovaan ääneen. Harmi tosiaan on vähän väärää puuta, mä en pidä tästä puusta ollenkaan koko pelissä. Vaikka suomalaisena minun pitäisi tykätä periaatteessa koivusta, mutta ei, en tykkää. Kuinka voi mennä pois tästä pelistä? No kaikki muut värit on hienompia. Kaikki muut puut on hienompia. Olen kuvannut vissiin nyt jo 2 episodin verran. Mikä ei sinänsä ole pahaa, koska mulla ei kuitenkaan ole joka päivä aikaa kuvata. Eli mä siis tuun tekemään näin.
Kuvaan. Editoin kaikki kerralla. Rendaan upin kaikki YouTubeen ja sitten laitan niitä aina julkiväliin. Jos mä nyt saisin semmoisen kunnon inspiraatio ja saisin kuvattua riittävästi, niin sit vois joka päivä laittaa video pihalla. Lähdetään nyt varovasti joka toinen päivä. Kuten ehkä ette ole huomanneet, minullahan ei ole muuten partnershipia tällä hetkellä ollenkaan minkäänlaista. Tää, mä ajattelin, että haenko mä johonkin partnerin vai otanko mä sen YouTube omaan, koska nämä nykyiset vaihot, niin mä en oikein tiedä, otanko mä ollenkaan, koska mä en oo kovin iloinen niistä uudistuksista. Mä en myöskään tykkää siitä, että tuo näyttää aika hirveä tuo kaukana tuo sumu tällä hetkellä. Vaihtakaa se vanha sumu hei takaisin. Tää on ruma tää uusi. Please. Joko? Sovitaanko? Saanko mä sen kauas pois? Miksi mä en koskaan muista, että mulla aloittaa nää chunkit vuoda? Laitetaan se takas siihen 12, koska... Onks tää väri muutettu? Onks tää muutettu? Ei sitä kai oo muutettu. Rupesin miettimään mikä hurisee. Prossun tuulet ottaa niinku kierroksia vissiin ekaa kertaa ikinä. Ja encoders kestää liian kauan. Nope. I don't believe that. Mikä siellä seis tehoa sen verran, että mulla on mukaan riitä kuvaukseen tehot. Ja hitto se oli. Jokin kyllä syö tehoja just nyt. Onneksi mulla olisi ruokaa. Voi vittu. Tsi. Hei, mut mikä loistava paikka lopettaa tämä episodi. Eli... Kiitos, että katsot videon... Tai videot. Mä en tiedä vielä ihan varmasti. Mut kuitenkin, muistahan tykätä ja jakaa vaikka kaverille ja vaikkapa tilaahan kanava muuten, jos et oo tilannut. Sä saat mukavasti ilmoituksen siitä, kun mä teen uuden video ynnä muuta. Mä kuulin plop äänen. Mä kuulin toisen plop äänen. Mistä ne tulee? Kanafarmi. Mistä oli plop ääni? Tää oli plop ääni ainakin yksi kappale. Jotain just tätä, kun mie sekoon asiasta, kun mä oon lopettamassa videoa, sit mä kuulen jotain, mikä häiritsee mun keskittymistä, mä heittimään sen syytä. Joo. Eli me jatketaan jälleen ensi kerralla, ensi videon parissa, ja... En tiedä, onko se Minecraftia. Mutta... Mä lopetan nyt ennen kuin mun kone sekoo täysin, mun FPS on vaan pudonnut tän kuvauksen aikana. Elikkä... Se on sitten tältä erää, moikka moi!